Julia. Moi. Nyt on sunnuntai aamu. Ja mä ajattelin tehdä semmosen viikkovlogin. Stressaa. Miksi tää kevätkäärylle ei meinaa nyt? Sit vaan rullataan. Ja sit käännetään nää sivut tuohon tiiviisti. Ja toinen sivu, joka on vähän jo ryppynyt, mutta yhteistyökykyinen silti. Ja näin. Jee. Mitä mä laitan tähän kastikkeeseen? Mä oon pähkinävoita. Sitten limeä ja sokeria ja suolaa varmaan vähän. Ja tätä myös vähän sen soijaa. Ja sitten lämmintä vettä, niin sitten sen saa kastikkeeksi kivasti. Ehkä vähän kaurapaitoa. Nyt täällä on niin kuin mä oon pähkinävoi, sokeri, suola ja lime sekoitettuna. Ja sitten mä lisään tämän soijan. Tämä on varmaan ihan tarpeeksi. Tätä kastike on valmis. Siinä oli vähän silleen paakkuja, niin piti niinku ravistella. Mitähän siis sekoittaa ne tulee silkkiseksi. Tuli tosi hyvä makusta. Just oikeastaan sellaista niinku toivoin. Vähän majoneesia myös. Ja SodaStream. Eikä mennä syömään. Tähän drinkkiin tuli ruokosokeri, limeä, sitten mä sekoitan ne ja jäitä on ja sitten laitan ton SodaStream-vissyn sinne, tosi hyvä. Nyt mä katson tällaista sarjaa kuin, mikä tää olikaan, 20 somethings Austin. Me ollaan joskus aloitettu tää mun siskon kanssa ja nyt mä katson näitä jaksoja lisää. Pakko tehdä tälle majoneesille jotain, mä haluaisin vähän semmoisen kastikemäisempään. Sokeripurkista menee toi juttu tänne sisälle, niin hyvä. Tehdään wasabimajo. Toivottavasti toi on hyvä. Wasabimajo. Makutesti. Joo, hyvä. Mä oon jo kattolamppuun, niin tässä on valoisin kohta. Mut joo, mulla ei varmaan nälkä lähde noista kääryleistä pelkästään, niin otin perunoita, mitä keitin. Ihan tällä. Kai mä dippaan niitä siihen majoneesiin tai jotain. Muuten mä oon jättänyt tämän päivän tosi tyhjäksi. Niin mä voin... Maanantai aamu. Aika aikainen. Mutta aamu jo. Ajattelin tähän vähän korvalävistyksiin. Kun mä oon porolle kahdet. Mä oon tän nenää, kun oon tehnyt tossa muutama kuukausi sitten. Ja se on parantunut aika hyvin. Tai ehkä ei kauankaan, mutta se on parantunut tosi hyvin. Niin uskon, luotan mun lävistystaitoihin nyt sit nähtävästi. Ja teen pari lisää. Tää vähän koittaa niinku mua tehdä tää ja olla ajattelematta kauheesti. Vähän niinku huijaa ittees. Niin, toi koru pitäis myös. Onks se niinku suorassa? Eikö enää? Mut ihan kiva.
ainakin usein hyvä kohta. Samaan aikaan vähän heikottaa ja sitten taas tuntuu euforiselta. Niin kuin semmoinen, että kun tuntuu se kipu, niin, sit tuntuu, niin kuin se tuntuu sillä vahvimpana, niin sitten on sillä keskittyy vaan siihen. Vähän niin kuin tilanne katsaus. Täällä on nyt koru. Tuon mä siis tein. Ja sitten täällä on nyt nuppineula odottamassa korua. Mä annan sen olla hetken ja sitten liikuttelen vähän sen. Ja sitten vähän niin kuin sillä korulla lävistää sitten sen vielä. Sillä se nyt sitten on mennyt aina. Odotetaan paranemista. Tääkin tännekin sattuu vähän, koska mä laitan tollasen niin kuin korun sinne, niin se venytti sitä. Ja siksi on aika arka myös. Jep. Ja koska mun piti harhauttaa itseäni, kun mä laitan ton nuppineulan tonne, piti odottaa, että se tuo laittaa sen korun, niin sit mä tein sillä aikaa ruokaa. Kaksi korvaa reikää on nyt sitten tehty tänään. Eli tuolla, toi kolmas. Ja sitten äsken sain tämän korun tänne. Toi kakkos tässä. Tässä on ollut venytys. Että sillasta. Sininen. Hyvä idea. Vihreä vai vaalea sininen? Ai, kulahtaneen turkoosi. Hyvä idea. Onko se kulahtanut vai tunkkonen turkoosi? Ainakin nyt se on kirkkaampi ja säväyttävämpi. Ja säväyttävällä mä tarkoitin täydempi. Suomalainen legenda, näin vappuna hyvä muistaa aina näitä kuninkaallisia, niin Paula Koivuniemi siellä. Mutta mulla on käynyt vähän kaikenlaista sillä aikaa, kun viimeksi ollaan puhuttu näiden lävistyksien kanssa kävi niin, että mä siis olin tehnyt nämä kaksi ja sitten mä olin tehnyt tänne toiseen. Tän yhden, niin nyt mä oon sitten tehnyt niin kuin tän yksi ja kaksi tuonne. Ja yllätys, yllätys, kun nukkuessa, nää oli ihan sillä, että sillä mä voin melkein nukkua tän päällä. Mutta sit nää toiset olihan sillä, älä koske, älä koske. Mutta mä oon mökillä ja mulla on tossa vappuateria, tai siis illallinen. Siellä onkin sit Tuure Kilpelä. Mä en oikein voi näyttää telkkari, kato, kun nää, mitkä ne on ne. Semmoset säännöt ja tällainen. Mut mä tein nyt tämmösen illallisruuan. Halusin vähän nopea tehdä saunaan lämpenemässä. Niin mulla on hetki aikaa tässä syödä, nautiskella. Ja eli siis nuudeli, riisinuudeli juttu, tommonen eka paistoin noi tofut. Litlin tofu, tosi hyvä, semmonen savutofu. Ne paistoin tuossa pannulla ja oliviöljyssä laitoin sinne kuumaa vettä. Sit sekoitan sen siihen maapähkinävoihin. Ja sit siihen vielä soijakastiketta, limeä ja nää riisinuudelit sit sinne veteen ja siihen kastikkeeseen. Ja sit antaa neitten niinku nimeä sen veden ja tolleen ihanasti. Ja sit mä laitoin vielä vähän lisää soijaa ja fariinisokeria. Ja sit salaattina.
tai siis salaattina silleen, niin kuin mä halusin nyt jotain muutakin kuin tämän vaan, niin sitten mä päädyin tekemään tällaisen salaatin. Mä oon tykännyt nyt tällaisesta, että niin kuin salaatin lehti juttu, missä on sitten kaikenlaista, mitä tekee mieli siihen laittaa, ja sitten, että antaa siihen niin kuin vähän niin kuin imeytyä sen. Tänäänkin, kun tästä nyt sekoittuu ja tolleen, niin sitten tulee sellainen ihana niin kuin, vähän niin kuin, mä tykkään, että siinä salaatissa on sellaista niin kuin vetisyyttä sillä kastikkeen ja niiden kaikkien muodossa. Että siellä on limeä eka noihin salaattilehtien päälle laitettu ja sitten soijakastiketta myös. Mä yleensä tykkään vähintään niitä laittaa niin kuin salaattiin, tolleen pelkkää tuohon salaatin lehteen, ennen kuin laittaa mitään täytteitä tavallaan, niin sanotusti täytteitä päällisiä siihen salaattiin. Mun toihan kertaa mä sellainen salaattisanan. Mutta juu, yksi tällainen on tässä juotu siihen, siitä asti, kun tulin mökille. Ja laitoin, mun puhe ei yleensä sammalla tälleen, niin kuin vaan alkoholin takia. Kun mä puhun niin nopea ja sitten tolleen, niin sitten ne sanat jää vähän tolleen hauskoisti. Mitä? Ja yleensä mä en edes korjaa itteni, että mä vaan puhun. Mut en tiedä, pitäisikö korjaa niitä sanoja, mitkä sanoo niin sanotusti väärin, vai onko edes sellaista mahdollisuutta sanoa mitään väärin? I don't know. Mut hei, mä alan syömään ja hyvää vappua. Onko mun muuta sanottavaa? Viikko on mennyt aika hyvin ja tapahtuma rikkaasti ja on myös tiedossakin kaikenlaista. Mä en tiedä, johtuuko se tästä, kun mä nyt päätin alkaa kuvaa tämän viikon verran, että kaikkea hyvää tapahtuu, vai onko nyt vaan sellainen viikko? Mä vähän sitä niin kuin mietin tässä. Mutta jos on niin kuin teidän takia, niin tuhannet kiitokset. Tuhannesti kiitoksia. Tuhannesti. Joo. Tuhannes podcast. Se on hyvää viihdettä. Kattokaa sitä, niitä tulee uusia jaksoja. Ja sit katsotaan yhdessä. Ainakin, että niitä katsotaan, niin sit ne ei jaksaa jatkaa tehdä niitä. Jee! Ja tuetaan nyt toisiamme. Tuetaan nyt taidetta. Tuetaan suomalaisia artisteja ja luovuutta. Siinä oli taas yksi legenda, Olavi Virta. Nyt mä asialla, mutta noin. Jonkun muutaman sekunnin saa varmaan näyttää niin kuin, tai laittaa musiikkiin, joka on niin kuin, periaatteessa niin kuin, ei kannata kauaa. Ihan tiedoksi, jos... Musta tuntuu, että sä oot ehkä vähän liian lähellä. Musta tuntuu, että... Niinku, oliko se on niinku pikkasen liian läheisiä? Voiko sille olla, mutta niinku, et... voi. Toisinpäin. Näin. Eli en muista mitä olin sanomassa, mutta palataan. Tää on nyt siis vappupäivän tämmönen lounasateria, tai ilta on oikeastaan jo, mutta nyt on vappu ja sellaista. Katsotaan, teekö me tämän viikkojutun niin kuin täysin viikko, vai päätetäänkö me tähän tää. Jos tää päätetään tähän, kiitos, että oot ollut mukana tällä videolla. Ja laita tykkäys, jos tykkäsit tästä. Ja... Sori, että ei ollut nyt viikon kestävä video, vaikka se oli mun ajatus, mutta ehkä tästä voi silti kehkeytyä joku muutaman päivän vlogi, niin sit se on myös ihan jees. Tilaa tää kanava, jos et ole vielä tilannut. No, heippa!